Oletteko ikinä miettinyt, miten niitä perunaita pitäisi oikein kuoria? Mäkin olen miettinyt ihan samaa, siksi mä ajattelin nyt yrittää kuoria 5 perunaa. Musta tuntuu, että silloin kun se peruna on pehmeimmillään, niin siitä lähtee aina liian isoja biittejä. Se on mua lannistanut näissä perunan kuorimisasioissa. Sen takia mulla on tässä nyt muutama peruna ja me yritetään nyt yhteisessä elokuvassa kuoria nämä perunat. Tai ainakin 5 niistä. Tää on toi kamera ensin tuohon. Kunnolla. Ja sitten katsotaan, että osataanko me kuoria perunoita. Tai mä voin ainakin kaapasta niitä. Tämän elokuvan tarkoitus ei ole tehdä muuta kuin demonstroida meille perunan kuorintaa ja sen mahdollisia quirks. Q-U-I-R-K-S. Että kyllä siitä vähän lähtee hävikkiä, mutta samalla me myös nähdään, ettei se ole kyseessä mikään ylläriperuna. Ja mä en tiedä, että jos me kuoritaan perunoita kanakeittoa varten, että hajoaako se helpommin muussiksi siellä keiton perukoilla sitten. Että mä en tiedä tosiaan, että miten tää sitten siihen lopulliseen koostumukseen, koska perunahan on vähän semmoinen, että jos sitä laittaa kanakeittoon kuorineen päivineen, niin siitä tuppaa jäämään semmoinen pienehkö säie suuhun roikkumaan, ja se on aina semmoinen pieni rasite. Ja jos mä tavallaan keitän kanakeiton niin kuin kuninkaallisille, niin silloin mä pyrin itse, kanakeitto forte royalty, niin silloin mä pyrin itse kyllä ihan rehdisti kuorimaan ne perunat, mikä ei tavallaan, se on ennen kuulumatonta minulle, mutta mä ajattelin nyt yrittää dokumentoida sen meidän tällä yhteisellä videolla. Ensimmäinen kuorittu peruna näyttää operaation jälkeen tältä. Sitten otetaan vielä muutama. Tästähän tulee jo elokuvaa siksi. Elokuvaa kerrakseen, kun yritetään kuorasta muutama peruna. Että tavallaan mulla oli joskus semmoinen mytologia, että perunoita opitaan kuorimaan siellä miesten koulussa, siellä armeijassa, että siellä olisi ollut niinku semmoinen perunateatteri, mutta ehkä se oli vaan semmoinen mytologia juttu, mikä tarttu mulle sarjakuvalehdistä, ja in fact, de facto, siellä perunateatteria ei ollutkaan siellä armeijassa, niin tuskin minusta olisi tullut sen kuin parempaa perunan kuoriaa, oli minä sitten armeija käytynä tai ei. Niin sen takia on aika luopua vanhentuneista ennakkokäsityksistä ja ottaa viimeiset askeleet miehistymisen tiellä, kun käymme yhteiseen perunan kuorintaan. Eli tästä se lähtee. Tämmöisellä yhteisellä rauhalla, kun me kädet yhteen lyödään ja samalla rentoudutaan yhdessä, niin opitaan varmasti kuorimaan perunoita paljon paremmin. Ja semmoinen samalla semmoinen terve itseluottamus, mitä niinku sorelyläk, tiedätkö, niinku nykymies, niin eihän se niinku oikein osaa. Se haparoi pimeässä ja on vähän epävarma ja anteeksi pyyteleväinen sillä, että se oikein tulee sinne tilaan. Sillä ei oikein leijonanharja hulmua, mutta kyllä me varmaan tällä perunaterapialla opitaan olemaan vahvempia ja semmoisia aidosti välittävämpiä, autenttisia miehiä. Mikä tosiaan kertoo siitä, että me ollaan vaan jääty niin paljon jälkeen siinä omassa vastuunottamisessa, että nyt kun me ollaan kerrankin yhteisessä perunateatterissa, niin me tavallaan nähdään, että mitä se oli hiihtää 11 kilometriä kouluun ja takaisin silloin nuorempana, mistä meitä vanhemmat ikäpolvet niin ahkerasti usein juttelevat, että toista se oli minun nuoruudessani. Sen takia nämä perunan kuorimiset, niin niitä ei voi, niiden roolia nykyisen yhteiskunnallisen järjestyksen asemassa, niin sitä ei voi väheksyä, kuinka tärkeää se on, että kuorastaan edes yksi peruna elämämme aikana. Mä en ole yleensä ollut kovin kaksinen perunan kuoria, mutta nythän me voidaan murtaa näitä ennakkokäsityksiä siihen liittyen, että minkälaisia miehiä meistä oikein tulee ja naisia ja kaikkia she-teet, hey or temmejä, niin kaikenlaisia semmoisia, niin kuin mitä meistä tuleekaan. Varmasti löydetään se oma käytäntömme ja oma totuutemme sen perunan kuorimisrituaalin seurauksena. Et pärkälä, tuossa oli joku mustaruskea semmoinen, sattuma semmoinen, kiima semmoinen, kermateppuinen, minkä minä olin sitten. Tuosta noin vielä, katsotaan, jos se, niin kuin, olisi se varmaan siinä, että tuossakin niin mun kriteerien mukaan tämä peruna on nyt kuorastunut. Tossa, niin kuin, se näyttääkin tältä se kolmas peruna. Että kuorastaa vielä yksi, niska alkaa jo sattumaan, niin
kohta mä levon ansaitsen, mutta nyt kun mä oon todistetusti kuorassu, nyt mä en enää meinaa jaksaa. Toivottavasti kamera on kuvannut edes oikeaan paikkaan, niin nyt mä en meinaa enää jaksaakaan, niin nyt kuorastaa vielä se viimeinen kohtalokkain peruna yhdessä. Ja sitten me ollaan taas kasvettu ihmisenä ja löydetty semmoinen salainen rituaali, minkä kautta me voidaan oikeasti kehittyä ihmisenä. Että on se niinku semmoista, että en oikein tiedä mitä, mutta tää on niinku, tuntuu, että tämä 2024 on semmoinen peiliin katsomisen ja itsensä kehittämisen vuosi. Että jotenkin paljon niinku isommalla vaihteella ollaan nyt kehitytty ja otettu vastuuta itsestämme ja tekemisistämme ja muistamme. Ja pidetty semmoista välittämisen auraa yllä. Että miten sitä muutenkaan voisi kuvailla? Että perunan kuoriminen on semmoista parasta ihmisyyttä, mitä meillä on tällä planeetalla tarjota. Että niinku, kyllä se niinku, meitä kaikkia varmasti piristää ja löydämme uuden tien kohti kosmosta just silloin, kun me kuorastaan näitä perunoita yhdessä. Tuosta noin se lähtee ja sitten vielä tuosta. Kyllä se niin kuin lähtee ja me varmaan kaikki kääntyy lopulta parhain päin. Me se opitaan perunateatterissa on yhteisessä rauhassamme. Että se on vähän niin kuin saunomista ja saunavihdalla räiskimistä. Että se niin kuin meitä kaikkia varmasti kehittää ja avustaa suuresti tuo perunakuorimista. Ja mustakin tuntuu, että tämä on ollut semmoinen henkisen kasvun paikka, että nyt heti kun huomaa, että pystyy kuorimaan niitä perunoita, niin on ottanut vähän enemmän vastuuta elämästään. Että kyllä se niin kuin tavallaan on semmoinen kiva juttu, että huomaa vähän sitä omaa pystyväisyyttä vähän eri valossa. Ja samalla kasvaa niin runsaasti ihmisenä, kun tavallaan ottaa näitä uusia askeleita tässä elämässä. Että joo. Tämä peruna vielä kuorastaan sitten video viipymättä julkaisuun. Olemme dokumentoineet jälleen yhden tärkeän hetken tässä elämässä, niin eihän tässä muuta kuin voi sanoa, kun toivottaa kaikille mitä sydämellisintä kevättä ja yhteistä askellusta kohti pirteämpiä päiviä. Tuossa, kato, lensi tuohon noin, tulee fucking ninja. Tiedätkö muuten sen biisin, se ai ai ai, I am your butterfly. Ihan viittu hyvä biisi. Kenes Del Krautin biisi, se oli Die Antwortin. Ninja, go! Ihan saatana vitun kova biisi. Ja mä kuuntelen sitä, ninja, go! Ja sitten, niin kuin, että sä et uskonut, että mä pääsisin tänne. Niin samaahan se kuvastaa, että niin kuin kuoritaan perunoita vuonna 2024. Niin sä et uskonut, että mä pääsisin tänne. Tai oikeastaan mä tarkoitan itseäni, että mä en uskonut itseäni. Mutta nyt kun mä oon kuorinut näitä perunoita, niin me ollaan vihdoinkin osoitettu itsemme vääräksi, tai ainakin ehkä olemme väheksyneet itseämme syyttä suotta, ja tämä on semmoinen journey, voyage of self-discovery. Näin. 5 kuorittua perunaa teille tähän iloiseen päivään. Voisiko päivä paremmin alkaa?